Joo, tässä taas. Venäjän sota Ukrainaan vastaan, siinä on monta rintamaa ja ulottuvuutta. Yksi niistä rintamista oli se aiemmin, mistä mä puhuin, se kaasuulottuvuus. Eli Eurooppa on onnistunut leikkaamaan merkittävästi Venäjältä tulevaan kaasun niin kuin tuloa, ja koska se ei enää tarvi sitä, se saa onnistunut jossain määrin löytämään kaasua muualta ja löytämään muita energianlähteitä. Se on jollain tavalla onnistunut, koska kaasua on vaikea siirtää tankkereilla ja muuta, vaatii erikoisvalmistettuja tankkereita ja järjestelmiä ja satamia. Öljy onkin sitten vähän eri juttu. Kun hintakatto laitettiin venäläisille öljylle, siinä oli joidenkin mukaan vähän liikaa aikaa sinänsä sopeutua sinänsä. Eurooppalaisten kannalta se oli hyvä, että no, saatiin sopeutumisaikaa ennen tätä muita ratkaisuja keksiä. Niin keksi venäläisetkin. Ja tämä varjolaivasto, mikä Venäjä on tehnyt, niin pystyy edelleen salakuljettamaan öljyä. Eli niitä siirrellään tässä näitä tankkereita, jossain tapauksessa laitetaan keskellä merta, vaihdetaan se öljy ja sitten se on laillista. Niin kuin Intia kauppaa paljon öljyä Eurooppaa ja muita vastaavaa. Mutta tiettyjä säädöksiä kierretään sopivasti, niin saadaan tällainen juttu tehtyä. Ja öljyä tarvitaan yksinkertaisesti. Siitä ei yksinkertaisesti pääse eroon tasan millään. Ja niin kuin olen huomannut joissain tapauksissa, yhteiskunnan sähköistäminenkin, sähköautoilu ei välttämättä auta. Nousevat taloudet tarvii sitä sinänsä Afrikassa, Etelä-Amerikassa ja muualla sinänsä. Energiaa tarvii. Se on yksinkertaisesti siinä, että talous kasvaisi ja pysyy sen allaan. Eli tämä hintakatto, sitä on onnistuttu kiertämään. Sillä varjolaivastolla, joka on kasvanut, niin pystyy sillä tavalla pitämään sitä sotakassaansa pystyssä. Ja jos sen tapauksessa ei tarvitse sitä, se saa siitä voittoa sen verran, että se pysyy etenemään sinänsä tässä vaiheessa. Ikävä tilanne, minkäs teet. Eurooppalaisten ja länsimaisten yleisenkin pitäisi keksiä jotain muilla näille tankkereille, mitä tehdään. Pitäisikö antaa kaapparitoimintaa ja merirosvosta sitten, tai joutuu tapahtumaan, että ne vakuutukset, mitä tarvitsisi tehdä, että ne lankeisikin Kiinan ja Intian maksettavaksi tai Venäjän sinänsä. Tosin se olisi sitä aika karmea tapahtuma sinänsä luonnolle ja muille vastaaville, jos se sattuu vähän ikävässä paikassa se repeämään se tankkeri sinänsä. Toinen vaihtoehto, että tapahtuu jotain suorempaa. Oliko se 1,5 miljoonaa barrelia päivässä, vai mitä se nyt meni, onko se Pietari-alueella ja Mustalamerellä? Siellä on ne satamat. Päättääkö Ukraina hieman puuttua tähän kauppaan? Ainakin se on uhannut tekevänsä, niin tosin se uhkauksen jälkeen, mitä viikkoja on tapahtunut, ei ole mitään tapahtunut. Mutta se on olemassa sinänsä. Miettikää. Se iskisi Mustalamerellä Venäjän öljysatamaan. Tai tankkereihin ja muihin vastaavaan. Tietysti karmeen ympäristökatastrofi voi tulla sinänsä, ellei tapahdu jotain, että se osuu niin kuin pelkästään sen tankkerin niin kuin vaikka peräsimeen tai muihin vastaavaan, niin ettei se vahingoittu, ettei pysty liikkumaan, mutta öljy säilyisi jossain määrin ehjänä. Aika hyvä juttu, jos niin kävisi. Tai sitten se iskee jonnekin niin pahasti, että koko tankkeri halkeaa ja tänne on pahimmassa tapauksessa räjähtää ilmaa. Sehän olisikin sitten vähän mielenkiintoisempi tilanne, siviilitappiot ja ympäröivälle vesistölle, ja jos se on satamassakin, niin voi olla aika karua tekoa. Siinä vaiheessa rupeaa länsimaatkin vähän kysymään, että hei, ei nyt tämä oli ehkä vähän liikaa sinänsä. Tai niihin öljyjalostamoihin ja muihin iskeminen. Mutta se tuntuisi kyllä Venäjällä siinä vaiheessa. Mutta se olisi aikamoisen ylittämistä vai mitä sinänsä. Ehkä tapahtuu jotain niin kuin lennokkia, drooni-iskuja niin kuin Persianlahdella ja tapahtuu niin kuin Iranin ja Saudi-Arabian välillä vähän, että vähän tuikkia aina välillä, että nousisi vakuutusmaksut ja muita vastaavaa, mutta ei se öljyvientiä ollut aina toistaiseksi estänyt. Mutta katsotaan, miten käy. Tämä sotahan jatkuu edelleen ja aina jotain muuttuu. Katsotaan, mitä lähtee tapahtumaan. Toivotaan tosiaan, ettei paljon sivullisia tai ympäristövaurioita olisi karmeita, mutta se voi itse asiassa kyllä päätyä siihen. No, Venäjä saa öljykassaa rahaa tällä varjolaivastolla. Ja jossain vaiheessakaan jotain tarvii tehdä. Katsotaan, mitä tapahtuu. Tässä kaikki. Jatko.